Täällä on elämä aika semmoista yksinkertaista. Tehdään töitä ja nautitaan toistemme seurasta. Hyvää. Me odotetaan kevättä. Nyt kun mä asun täällä Aspöössä, niin mä oon alkanut tykkää keväästä. Mutta tää on nyt mun toinen kevät täällä Aspöössä. Ja kevät on melkein mun lempi vuoden aika nykyään. Tänne tulee lintuja ja täällä on sumua ja täällä on kaunista. Sitten kun kukat alkaa kukkia, niin niitä riittää. Ja tänne Aspööseen mut on vienyt mies. Se täytyy myöntää. Mutta saaristoon mut on vetänyt ihan ensin vedenalainen maailma. Se mitä siellä pinnan alla on. Koska silloin kun mä en vielä asunut edes täällä päin, niin mä kävin täällä sukeltamassa. Peruskoulun jälkeen mä oon käynyt lukion, Turun suomalaisen yhteiskoulun Merilinjan, nykyinen Merilukio. Ja sen jälkeen mä oon ammattiopisto Liviassa opiskellut kalatalouden perustutkinnon ja erikoistunut kalanviljelyyn. Kalanviljelyn tila Suomessa tällä hetkellä voisi olla parempi. Ympäristöluvat on edelleen aika lailla kiven alla, vaikka kalan kasvatusta ja muuta vesiviljelyä haluttaisiin kovasti lisätä, mutta se on tehty myös tosi hankalaksi. Jalostushan on se, mikä kala-alalla on se, mikä tuo rahaa tällä hetkellä. Fine dining ja ruuat, lounasruuat, ravintolaruuat, uudenlaiset kalatuotteet, kaikenlaisia makkaroita ja jauhettua kalaa, säilykkeitä on kehitelty tosi paljon. Musta olisi ihana keksiä joku huippuidea kalasta ja alkaa tehdä sitä ehkä täällä Aspöössä. Mutta mä odotan, että se idea tulee mun päähän jokin päivä. Vestergaardin pidot. Siellä on hyvä tunnelma, hyvää ruokaa, hyvä musiikki, hyviä ihmisiä. Siellä syötäis kyllä jotain paikallista, aspööläistä, mahdollisimman läheltä. Omat kalat ja lihat, omat perunat, omat raparperit, omat mansikat, omenat, väärynät, tyrnit. Täältä saa koko aterian. Ja juomat. Aletaan laittaa viiniä, olutta, viskiä. Maisemat on jo omasta takaa. Musiikkiakin alkaa olla omasta takaa. Ei tarvi kun kattaa pöytää. Kouluaikana mun viikkorytmi menee sillä lailla, että maanantai aamupäivällä mä lähden yhteisaluksella Uuttööseen. Mä vietän siellä maanantai, tiistai, keskiviikko ja torstai. Perjantai-aamuna aikaisin mä tuun takas kotiin Aspööseen. Maanantaisin mä siivoan Uutta- ja Luotsiasemaa. Tiistai, keskiviikko, torstai mä toimin koulunkäynnin ohjaajana Uutteen koulussa. Iltaisin mä siivon kouluun, pidän välillä kirjastoa auki. Tylsää siellä Uuttöössä ei tule. Mulle on riittänyt töitä. Siellä on harrastuksia ja siellä on ihmisiä. Perjantai-aamuna kun mä tuun kotiin, mä keitän kahvit ja sitten mä alan puuhailemaan kaikkea täällä sisällä kotona tai ulkona. Se on ihanaa, kun on kesä ja paljon ihmisiä. Koko ajan soi musiikki jossain ja savukala tuoksuu ja voi käydä kalassa ja olla ulkona ja uida. Silloin kesällä on kova meininki.
Se on ihanaa aikaa. Talvella on aika hiljasta, mutta se on myös tosi ihanaa. Tässä on ihan 2 puolta tässä saaristossa. On se kesä ja sitten on se talvi. Ja ne on molemmat yhtä ihania. Mun muuttoon tänne Aspeeseen on suhtauduttu tosi mukavasti. Se on mennyt aika helposti ja ystävät ja perhe on kyllä löytänyt tänne. Musta tuntuu, että ekan vuoden aikana mä tapasin mun omaa perhettä enemmän kuin edellisenä vuotena, jona asuin Turussa.